Moi, mä oon Aleksandra. Niin mulla ei oo edes alusvaatteet nyt. Jättibileet! Hyvää huomenta. Tuolla on ihan kiva keli. Tai niinku ettei oo niin synkkää kuin normaalisti. Vähän aurinko saattaa pilkahdella. Ja noi on tossa vaan pelistä vähän kuivumassa, eli ei mitään hätää. Mitäs tänään peruspäivä salille? Salivideo tulee tänään. Sitten nyt ennen sitä käydään Jaakko Meineli Gillan legendaarisen valokuvaan, eli ne kuvat, mitä mulla on IG:ssä, niin 90% Jaakon ottamia, niin sen kanssa käydään ottaa yhteen tämmöseen yhteistyötä varten kuvat. Koska nyt mulla on vähän semmonen... Istu taas oikein alas. Niin nyt mulla on vähän semmonen... Mä oon aiemmin ehkä sille pari vuotta tehnyt tyyliin vähän niinku melkein kaikki itse. Mun on ollut vaikea luottaa kehenkään muuhun, ja sit mä oon ollut silleen, että no mä teen itse, koska sit mun ei tarvi opettaa tai neuvoa tai mitä. Niin nyt mä oon tullut vähän silleen, ja nyt kun huomaa, että on tehnyt tosi paljon, niin on silleen, että välillä on vähän hyvä hengähtääkin. Nyt mä oon koittanut silleen kaikki, mitä pystyy, niin vähän niin kuin ulkoistaa, että pystyy itsekin vähän niin kuin hengähtää ajatuksien kanssa. Mä veikkaan, että moni yrittäjä tai joku, ketä siihen tonkaan, niin ymmärtää. Vartoi varmaan ihan normi ihminenkin ymmärtää, että kiva välillä niin kuin vähän hengähtää ajatusten kanssa. Niin nyt mä oon koittanut kaikki vähän niin kuin ulkoistaa, niin nyt tääkin mä pyysin Jaakolta, että jos voidaan niin kuin nämä yhdessä tehdä. Ja samoin tommosiin yleisiin juttuihin vähän kokonaisuuden hallintaan, niin on nyt vähän saanut apua, niin se on oikein hyvä. Tehnyt hyvää. Nyt esimerkiksi, nyt tyyli eka kertaa johonkin moneen kuukauteen, niin ei ole yhtään lukematonta sähköpostia, ei ole yhtään lukematonta WhatsApp-keskustelua. Kuulostaa pieneltä, mutta mulle se on nyt jotenkin siisti juttu. Joo. Mitäs muuta tänään oli? Tänään oli aika paljon jotain hommaa. Ehkä ne oli vaan jotain pikkujuttuja. No ei tänään mitään hirveä spessu. Illalla tulee kalorin lähetys taas, eli tulee nyt perjantaihiasti ruuat tai jotain. Illalla tulee kaveri varmaan kyllä. Kiva normi päivä. Mä en tiedä, sitä mulla koko ajan päällä, mutta tää on varmaan mun lempipaita tällä hetkellä. Hummelin tämmönen pelipaita, mikä ei niinku minkään joukkueen pelipaita. Niin kukaan ei suutu sit kommenteissa. Ja sit nää rannekorut, näitä on... Nää on oikeastaan kivoja. Kun näissä on niinku kans silleen tunnearvoa. Et joku on tehnyt nää meille. Mikäs päivä tänään siis on? Tänään tiistai. No. Kaurapuuro vadelmakastikkeella. Härkää perunan muusi. Kohti kuvauksia. Pystytäkö tää hilloo? Eka tienaa sit se spendaan. Heittin aitoa rukkauteen, no varmaan tuntenut sitä vieläkin. Tulin työttömien toimistolle tiistai-aamuna, niin... Tää pelataan Fortnitea. Me ollaan duunissa. Mut näytän nyt se klippi. Kuvauksissa. Niin. Täytyy nähdä nyt, katso klippi. Rakenna Joona! Oh shit! No. 213! Sairas. Venaa. Mä en oo kyllä tommost kuulaa osunut ennen. Toi on melkein jopa Victory Royale. Juu. Ei me kyllä Jaakko enää tarvitse pelata. Juu, ei tarvitse. Joo, se oli siinä. Nyt voidaan tehdä oikeatakin. Kuvat otettu ja kuulumiset vaihdettu. Enemmän varmaan vaihdettiin kuulumisia, kun otettiin kuvia, mutta molemmat oli hyviä, kuvat ja jutut. Samalla siinä vähän terapiaa
yhdellä siinä tyypillä joku tyttö oli ghostannut ja tälleen. En tiedä kuka tyttö oli, mutta jos katsot tätä videoa, niin miksi sä ghostasit? Aina voi sanoa suoraan. Mut joo, nyt Serenkaan salille. Vedetään Serenkaan vissiin hyvää reeniä ainakin. Mä mietin, että käydäänkö me lounaalle ennen vai jälkeen. Mut Sere sanoi, että jos mä teen saman reeni kuin Sere, niin sit käydään lounaalla kyllä vasta jälkeen. Et se on niinku ihan kova treeni vissiin tulossa. Mä ajattelin, että voitais tänään tehdä niinku toi Seren treeni. Ja katsotaan, se on aina kiva nähdä niinku muitten reeneet, miten muu treenaa. Mennään tonne Fressille ja sillattis. Jalat on ainakin ihan jumisia pelistä. Eli tänään ehkä ainakaan jalkapäivä. Terve. Kaikki hyvin. Kaikki muuta hyvin, mutta tajusin, että mä unohdin lenkkarit takaluukkuun, pitäisikö hakea vielä. Voiko niitä treenaa sukkasilta? No kai voi. Katsotaan, että huonot sukat mukaan, niin mitä ukko muuta? Ai jees. Aika joku kysyä. No mitäs toi ensi viikko? Joo, ensi viikko on kyllä itse asiassa tosi hyvä, että silloin aika. Sitä aina tulee ensi viikko, niin itse asiassa ei ole yhtä aikaa. Joo, kun meillä on vielä se 2 miljoonaa striimi perjantaina. Ai niin. Kaiken näköiset valmistelu, merchit ja tiedätkö, nämä hypebox-videot ja kaikki, niin tässä on vähän jumpaa. Ja ei ole tämän hullu sali. Tuli vähän pienet hihat mukaan. No mä katson tämän ihan kasvanut heti. Pääsit tänään mun treenimaailmaan. Hyvä. Mennään reena. No kerros ne, mitä me siis tehdään. Tänään aika kova setti. Tänään testataan vähän, että onko sillä oikeasti hyvässä kunnossa. Onko? Onko niinku paljon jalkaa juttuja kans? Ei, tää on aika lailla niinku korea sellainen yleiskunta. Burbeet, semmoista kivaa, tietysti pientä. Otetaan lämpöä. Joo, pieni. Sellainen söpö. Riippuu mitä vähän tekee. 5 minuuttia. Joo. Otetaan vaikka silloin. Otetaan Ilari hommi. Sehän on vaan loikoilla. On kova. Joka liiket vissiin 4 aika pienellä palautuksella. Istumaan nousee. Eli kaikki liikkeet vissiin 45 sekkaa, 15 sekkaa tauko ja jokainen liike 4 kierrosta ja liikkeen oli 7 vai? Joo, eiköhän montakin jatku. On se kova. 24. 25. Yes. Ikävä liike, mutta ei mitään. Pikku herkku. Joo, tossa on HIFK ja Pelsu pelannut 5 erää. Luulisit, että pian alkaisi maalimaistuvaa. Mut siis niin, ruokatilaus tuli. Sitten mulla oli vanha frendi Pirkka, rakas Alfa, oli kylässä. Katsottiin tässä vähän lätkää ja jubailtiin, kun nähtiin pitkästä aikaa. Ne nyt viittynyt kuvailla meidän jutusteluja, niin voitais tehdä melkein niin. Mä lähden huomenna aammulla käymään Tampereella jälleen kerran Tammelan stadionilla. Siellä on joku Veikkausliigan media-avaus, mä käyn siellä vähän pyöriä kanssa. Ja sitten huomenna illalla meillä on tämän tyttöklaanin kanssa synttärisuunnittelu, yhteissynttäri, mistä puhuttiin aiemmin. Yhteissynttärin suunnittelupäivä, koitetaan saada joku tila hoidettua ja jotain kaikkea tämmöistä. Niin mä en varmaan sieltä Tampereella jaksa nyt kuvaa, kun siellä on kaikkea muuta. Niin voitais nähdä huomenna suoraan siinä synttärisuunnittelussa. Niin se menee mukavasti tähän niinku, että tänään on ollut tää päivä. Sit sulaudutaan huomiseen iltaan suoraan. Niin nähdään huomenna illalla synttärisuunnittelussa. Niin päästä vähän näkemään tyttöjä tässä videolla, sitä hän te haluatte. Ne on viihdyttävämpiä kuin meikä. Yes, katsellaan moro. Ja hyvää keskiviikkoa. Joo, keskiviikkoa. Eli tosiaan, tänään on ollut hyvä päivä. Oltiin Tampereella Tammelan stadionin jälleen kerran kattoa ja samalla kuvaa vähän ruudulle kontsaa tommosesta Veikkausliigan media-avaustilaisuudesta.
oli aika rentoa, oli hauskaa. Eikö ihan hyvät kontsatkin tullut? Näkyy ehkä jossain ruudun TikTokissa sitten. Nyt ollaan matkalla kotiin. Tai ei ehkä kotiin. Tai ei kotiin, ei kotiin. Mut matkalla Helsinkiin. Mennään Aleksandran luo ilmeisesti. Vai Annin luo. Jommankumman luo. Suunnittelen meidän yhteissynttäreitä, mitkä on tulossa sitten huhtikuun jossain keski-kautta loppuvaiheella. Ja niin, katsotaan mitä siitä tulee. Yleensä Aleksandra leipoo, kun on joku tämmönen juttu, niin toivottavasti on leiponut taas jotain, koska ne on aina ihan pirun hyvin. Ja haetaan myös Olivia matkan varrelta kyytiin. Ja Olivia tulee myös suunnittelemaan. Ajetaan Helsinkiin ja sitten päästään näkee taas tyttöjä vihdoin. Niitähän te aina haluatte. Mä en ihan yksin pysty viihdyttämään teitä niin paljon kuin edes tarvis. Joten pakko mennä tälleen. Ja joo, nyt mä sain kuskin. Hyvä. Ja täällä oli jengi huolissaan. Koska sua ei näkynyt johonkin kahteen videoon. Oikeesti. Niin silleen jengi kyselee, että mihin Olivia hävinnyt. No niin, nyt ei enää tarvi olla huolissaan, niin, koska Olivia is back. Missä oot ollut? Mä olin Lappeenrannassa, äitin luona ja mummon luona ja pikkuveljen luona. Kova. Niin älkää ihmiset niinku huolestuko. Joo. Ei hätää. Ei mitään hätää. Ja joo. Mä olin vähän lomailee. Niin. Eipä mulla muuta asiaa varmaan ollutkaan. Onks sulla muuta kerrottavaa lomasta? Oli ihan kiva oikeesti. Oli ihanaa. Söin mummolas lettui. Joo. Välillä pitää poistua Helsingistä. Jep. Helsinki on kuitenkin Helsinki. Täältä pitää välillä hakea maaseudut vauhtiin. Niin. Ja mummolas syömässä lettui, niin toi aika täydellistä. Jep. Letut bangers. Mut nyt mennään suunnittelemaan yhteissynttärejä, niin sekin varmaan hauskaa. Jep. Ihana nähdä taas Annia ja Alluakin. Niin on. Allu on vähän ikävä. Jep. Ei oo niitäkään näkynyt hetki. Juu, eikä muut. Mene vähän eteenpäin vielä. Ja nyt menet taas vasemmalle. Vasen? Nyt tähän näin, joku oikee, no. Mikä tää on. No sama asia. Niin. Oikee vasen. Ei se niin justiis. Viimeisiä kertoja ehkä tän auton kyydissä, koska tää auto lähtee ehkä myyntiin. Adoptiolapsi lähtee. Harmittaa. Ehkä. Mut siitä lisää myöhemmin. Kattokaa, mun proksikausi on avattu. Sä voit kuvaa. Ah. Moi ystävät. Mä otin mun kroksit nyt käyttöön, eli se olisi nyt viran... Mitä haluu mennä? Pitääkö tonne. Koodi? Joo, mut mulla on se ovikoodi. Okay, okay. Niin, kesä on nyt tavallaan virallisesti alkanut, koska mä otin mun kroksit käyttöön. Viime koko kesän mä en käyttänyt mitään muut kenkiä, ehkä kertaakaan. Mäkin haluan kesäksi kroksit. Joo, ja kiva kun tulee 5 senttiä lisää vituutta. Totta. Nyt mä oon ehkä 175. Meikäkin tarvis kyllä 5 senttiä lisää pituutta. Jep. Oot silleen vähän lyhyt. Moi, ihana taas nähdä. Moi. Ihana nähdä. Kamera päällä. Näytä vaan. Teillä on ollut ikävä meikää. Olkaa 5 minuuttia, sit mun ei tarvi enää kuvaa itse tänään mitään. Kattokaa miten kauheelta kamera. Cap-kamera. Mulla oli tällainen vähän huono ehkä vastavalo. Oota, mä voin näyttää tätä mun silmämikkiin. Mulla ei tylsää, ja mä teen tällaisen vähän tällaisen. Moi! Moi! Moi Ilari! Moi. Oliks kiva Tampereella? Oli. No kiva hyvä. Nähdä. Kiva nähdä. Pitkästä aikaa. Sori, mä en hommannut niitä croissantteja. Ai niin! Mä en saanut niitä. Mä en tiedä, onks toi keksikroissantti kuin uusi juttu? Siis on! Niin onks se niinku uusi, niinku, onks se niinku hitti? On, on. Se ei oo vaan, tiiätsä, niinku. Mä makasin siellä pyörän alla näin. Ja se niinku se käsi juttu. Metallinen meni pyörän pinnojen väliin ja ne pinnat niinku tiedät se sille meni näin. Ja sit mä makasin siellä Hakaniemen torilla pyörän alla ja joku 5 sekuntia mä vaan mietin näin, että mä niinku että ihan oikeesti, että
Tää oli niin noloa. Että oli niin noloa. Ja sit oikeesti mä avaan mun silmät. Sit mä vaan katon, kun jengi kävelee mun ohi. Eikä edes oo tälle, oot sä kunnossa? Ja sit joku vanha pariskunta tuli tälle, oot sä kunnossa? Sit mä vaan, no oon, et vähän sattuu. Sit mä vaan, ei, et sun pyöräkin hajos. Sit mä vaan, no et pitää ostaa uusi, että nyt ainakin voi ostaa uuden. Niin. Ja mutta onneksi sä olit ostamassa muuten? No niin, mutta se oli niin noloa. Ja nyt se on siellä Hakaniemen metron vieressä mun pyörän ruumis. Eli jos joku haluu pyörän rungon. No ei sitä voinut vielä metroon, kun ei ne pyörät pyörinyt enää, kun se... Onko se Lukas se? Vetikö se vaan sinne? No jätin lukkoon, laitoin, en tiedä minkä takia, mutta sen saa siis ihan voi käydä pakettiautolla hakemassa ja laittaa autoon. En tuu perään. Myydätori.fi. Niin, että... Se on sellainen miesten urheilupyörä, vuosimalli ehkä 1980. Nyt joku käy hakee kuin toisen pyörä siellä. Niin. Tsempit. Mut joo, niin se oli taas niin noloa vähän aikaa, mutta elämä jatkuu senkin jälkeen. Mun kynnelle kävi huonosti. Ja se irtos, ja mä liimasin sen takas sellaisella normiliimalla, niukyysiliimalla. Ja kattokaa, mä liimasin sen ihan niinku eri kohtaan kuin noi kaikki muut nyt on. Se sattuu aika paljon. Tereille. Niin. Tässä on teille tossa kaikille. Tuossa on tiedot, oota, ei se tarkenna. Tuossa on vielä väärä päivämäärä ja väärä aika ja väärä osoite. Mut tonne noin, niin siellä meidän juhlat. Niin se, ketä tulee, saa 100 euroa. Annilta. Olkaa hyvä. Jättibileet! Oi on. Koira syli, mä voisin nyt vastata. Koira meemi. Näitä oli vielä koira meemi, kato mä laitoin. Oli vielä reaktio, kun se näkee koira. Tykkään tästä. No kun siinä oli se kouran paketti. Sillä oli niin. Soittoaini ja vähän tämmönen. Okei, synttärisuunnittelut on nyt done. Huh, mikä työpäivä. Hirveästi sähköposteja lähetelty. Otettu yhteyttä ihmisiä, saadaan tämä koko paketti toimimaan. Ei mitään, kato. Kaikki järjestyy ja spektaakkeli on tulossa. Aftermovie tulee tälle kanavalle sitten, kun saadaan järkättyä. Hieno nähdä. Vlogi oli tässä. Kiitti, kun katsoit. Seuraa somea ja stay tuned. Laittakaa kommaa. Heittäkää likee. Laittakaa viestiä kaikissa medioissa. Kiitti, moi. Tilatkaa kanava, koska 70 tonnia ihan just täynnä ja tulee 70 tonnia spessu. Kerroks meidän, mikä se on? Mä aion kuluttaa päivän aikana 7000 kilokaloria niin kuin liikkumalla, ei syömällä. Kaikki tekee syömisen, niin mä teen kulutuksen. Ei kulutu me tolle. Mä just näin tuossa tänään videon, että sä voit väittää, että minä kulutan nyt liikkumalla, mutta ei se ole totta. Että sä kulutat miks? Näin, mutta oikeasti sun aineenvaihdunta kuluttaa enemmän ja sitten sä kulutat oikeasti vähän enemmän, et vaan niin vähän. Katot TikTokista siellä ne videot. Koska mä sain motivaatio, se oli ihan feikki, mutta joku ulkomaalainen oli silleen, kun olet kylmäaltaassa 3 minuuttia, kulutat 1600 kilokaloria. Silleen, mutta se oli ihan täys feikki, koska silleen, sä voisit tehdä 10 000 kilokaloria kulutus silleen, että sä oot vaan avannassa joku 10 minuuttia. Okei, moi. Mä oon Aleksandra ja mä oon oikeasti ujo ja en niin edes jotenkin tota kiva kuin mitä videoilla näyttää. Et videoilla näyttää, että mä oon tosi kiva ja semmonen, mutta että mä oon oikeesti ilkeä vähän niinku. Ja mä pakotan jengiä lähteä täältä mun kotoa aina pois, kun mun pitää päästä nukkuun. Ja mä pakotan jengiä herääkin, mutta ne ei herää munkaan. Ja sit mä en aio herää huomenna, kun Annilla tulee paha mieli, jos mä herään. Kaikki on vähän toivonut, niin silloin kerran mulla oli hiakkaa siellä yhdessä paikassa, niin mulla ei ole edes alusvaatteita nyt. Mulla on yövaatteet kuitenkin senkin. Teillä on kyllä semmonen mieli Ilarin katselijoilla, että huhui. Joo, eiköhän aikaa laittaa. Tuolkaan tulee, kun annetaan Aleksandran valvoa 47 minuuttia liian myöhään. Niin, ja kellohan on. Kello on varttia vaan 10. Ja... Joo, no niin, ehkä aika lopettaa video. Juu, kiitti, kun katsoit. Moi.